Risto paskan. Paskaa. Eikä he eivät haluakaan kukaan. Eikä meillä ole lemmäkiä. On vain yksi asia tehtävissä. Eikö olisi sentään pitänyt tappaa Risto? Hei, olemme paskin lahja, jonka joku poika voi saada. Tämä on paras lahja, minkä kukaan voi varastaa. Kaikki ovat paskaa saatana. Voi saada, poika. Joko on aika? On aika tappaa Risto Reipas. Jaa, sitten minä haluan käyttää se. Ole varavelo. How could this happen to me? Tadaa! Minä olen numero 1.